Ensimmäisenä olisi Oldenburg-orikorppi. Mä pidän tämän pystyharjasta ja tää on mun mielestä ihana. Sitten vuorossa ois Storm. Se on Hannoveri ruuna. Ja se ei ole muuta kuin sen pari vuotta vanha, mutta on silti jo vähän kulunut. Seuraavana vuorossa olisi Salama ja tää on andalusialainen ori. Mä pidän siitä, kun sen harja on tollanen ja sit sillä on myöskin ihan kiva häntä ja tollanen täplä siinä naamassa oli. Sitten olisi vuorossa Quarter-ori Spirit. Ja nimi tulee totta kai siitä, että sehän näyttää ihan siltä Spiritiltä. Seuraavana olisi andalusialaista Maluna. Mä pidän tän harjasta ja sit täällä on hännästä tollanen hieno vaalea kohta. Sitten vuorossa olisi Blackie. Se on Hannoveri tamma. Ja se on vähän samannäköinen kuin Storm, mutta silti se on aika erilainen. Ja sen takia myös pidänkin siitä. Sitten olisi meidän tallin legenda Kunkku ja Pomo. Siis tää on andalusialaisori Sparkle ja mä pidän tästä, koska tää on ihana tällainen harmaa peppu. Sitten vuorossa olisi Andromeda. Se on Holstein tamma. Mun piti tarkistaa se rotu netistä, koska mä en muista sitä varmaksi. Mutta se on tosiaan Holstein tamma. Ja se on ihan nätti, mutta se seisoo sille vinossa, niin se ei aina pysy pystyssä. Muuten se on kyllä ihan nätti ja pidän siitä. Seuraavana olisi Melody, mikä on friisiläinen tamma. Siis täällä on tällaiset ihanat pampulat jaloissa, tällaiset liilat ja letitkin. Ja sitten sen hännässäkin on tollaset, se ei oikein näy varmaan, mutta sitten sen harjakin on tollainen ihana kihara. Mä rakastan tätä, tää on niin ihana. Sitten tulee yksi meidän ensimmäisiä sleissejä, eli andalusialaistamma Della, ja mä ehdottomasti rakastan tätä hevosta. Tää on yksinkertaisesti vaan niin ihana näine letteineen ja noitten otsaharjoineen, ja tää on siis vaan niin ihana. Seuraavana lumassa olisi myrsky. Tää on tamma. Tää rotu ei löytynyt mistään. Mä veikkaan, että on joku Irlannin tai Shire. No, mä tykkään tästä, koska täällä on nää ihanat. Tää on häntä ja paksu harja ja paksu häntä. Ja sit täällä on nää ihanat tupsut noissa jaloissa. Se oli nätti. Mä niin rakastan tätä. Tässä olisi tosiaan sitten vuorossa prinssi. Sen rotua mä en tiedä, tai no me ei tiedetä, että jos niinku sitten jollain on tietoa tämän rodusta, niin kertokaa. Mutta mun mielestä on aivan ihana hevonen, tää on nätti. Ja jos ootte kattonut, niin tää tuli silloin siitä mun unboxaamasta Slay-yllätyspussista. Ori ja Haflinger-tamma, Nekku ja Kafka ja niiden varrella Kidoski! Mä rakastan näitä molempia. Seuraavana olisi Mia Kara, eli lyhyemmin ja tutummin Mia. Se on Lipitsa tamma ja kans aika vanha. Ja siis rakastan kyllä tätä sleissiä. Tää on tosi nätti.
Seuraavana olisi Guartertama Calypso. Ja mä oikeasti rakastan tätä. Täällä on ihanat laikut ja nää. Tää on tullut sellaisessa länkäsetissä, lännen ratsastussetissä. Ja mun mielestä tää on vaan niin ihana. Sitten olisi vuorossa andalusialaistama Blossom. Sekin on ihan nätti ja pidän mutta se vaan ei oikein aina tahdo pysyä pystyssä. Seuraavana olisi vuorossa Mystery. Ei tääkään aina pysy pystyssä. Mä oon maalannut tän tätä valkoista läikkää tai mikä sen turvassa on. Ja sit mä oon maalannut noin pampulot pinkiksi. Mä ehkä haluaisin ne takas sellaiseksi jaanatsuksessa vihreäksi. Mä oon kauan jotkin maalannut, mut muuten tää on ihan kiva. Nää letitkin on harjassa aika ihanat ja etusukka. Sitten olisi vuorossa Ariel. Ja kuten varmaan, jos olette sitä sarjaa kattonut, niin Ariel on siinä se niin sanottu päähenkilö hevosista. Ja pidän tästä kyllä tosi paljon. Tää on nätti ja siro. Ja tää väri on kyllä ihana. Seuraavana olisi Pulla. Pulla on vuonohevostamma. Mun mielestä silloin se on tällainen ihana. Mä pidän tästä. Sillä on hieno harjoita. Se on ihana. Ja tää on mun ensimmäinen sleissi. Sitten vuorossa olisi Vanilja. Se on Islannin hevos ori. Ja se on periaatteessa samanlainen kuin kaneli, mutta se on vaan sit eri värinen. Ja tää on kyllä tosi nätti. Mä pidän tästä sen karvotuksen väristä. Sitten ois kaneli. Siis kaneli on samanlainen kuin vanilja, mut vaan eri värinen. Mä rakastan tän ihanaa harjaa. Tää on tälleen hieno harja. Joo. Sitten vuorossa ois Schwarzwaldin rautioat Lilja ja Star. Ja Lilja on siis tamma. Ja nämä on siis nättejä, mutta Lilja seisoo hiukan vinossa. Taas on pyörä prinsessi ja Kasmir eli Kassu. Siis näitä rotua ei löytynyt mistään kaikki tammoihin. Jos minulle näytetään rodun, niin laittakaa vaikka kommentteihin tai tiedätte sen, mutta mä pidän näistä kaikista. Näillä on hienot korvahuput ja nämä jaloissa olevat. Onks nämä pintelit? Tässä olisi Lucia ja Galaxy. Nämä on molemmat appaloosoja ja pidän näistä tosi paljon. Nämä on molemmat tosi nättejä ja varsinkin Galaxy, niin siis se on aivan ihana. Rakastan näitä. Seuraavana on Aurora ja Neilikka. Neilikka on Auroran vaarassa. Ja nämä on molemmat noita Islannin hevosia. Ja mä rakastan tätä varsaa. Se on jotenkin pieni. Paitsi no ei niin verrattuna Saraan. Sitten olisi vuorossa Krista. Hän on poni Ruuna, mutta rotua mä en tosiaankaan tiedä. Eli laittakaa kommentteihin, jos tiedätte. Seuraavana olisi ihana laventeli. Se on Connemara-poni. Mä rakastan tätä. Tää on tamma ja täällä on niissä jopa aika isot silmät muihin verrattuna. Sitten olisi tallin nimikkaponi Muffe. Se on tosiaan Dartmoorin poni tamma ja aivan ihanaa. Se on siis niin sulonen, että mä kestää. Seuraavana olisi Felponi Ori Vappu. Ja siis täällä on hienot nämä letit. Tässä olisi Perhonen ja Pähkinä. Ne on Shetlannin
ponneja molemmat. Ja Sara! Joo, eli Perhonen on tamma, Pähkinä on ori ja sitten, no Sara on Sara. Seuraavana olisi aivan sairaan ihana ruska. Se on Guarter Tamma-vaarassa. Ja tää on siis Calypson ja Spiritin vaarassa. Tää on ihana. Wii. Sitten oli Sula, eli se on Lunan ja Sparklin vaarassa, joka tarkoittaa sitä, että se on andalusialainen. Ja Sula on itse asiassa meidän ensimmäinen vaarassa ikinä. Ja onhan hän nyt aika sulainen. Jep. Seuraavana ois Cute. Sen lempinimi on Cutie Pie. Joo, ja se on Tamma ja Hannover. Joo, ja sen vanhemmat on Blackie ja Storm. Täällä on samanlaiset nutturet kuin sen vanhemmilla. Sitten vuorossa olisi Nekun ja Kafkan vaarassa Kinuski. Kinuski on siis Haflinger ori olettaisin. Ja hän on siis tosi söpö kyllä. Rakastan Kinuskia. Seuraavana olisi Munkki. Se on Falabella Tamma ja tää on aivan sairaan ihana. Täällä on aivan sairaan söpö tää harja ja sitten on ihan sairaan pieni. Niinku esim. Liliinkin verrattuna. Se on niinku sellainen, no tällainen. Aika pieni. Tää on niin ihana. Mä rakastan tätä. Sitten olisi vuorossa Hure, ja Hure on kai Irlannin varsa, ja se on aika söpö. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, on Pehmis. Vaikka tää ei olekaan hevonen, niin tää oli pakko ottaa videolle, koska tää on niin söpö. Ja sen emo on Mansikki. Mansikki on tuossa. Ja Pehmis on se pienempi. Joo, mä rakastan näitä molempia, varsinkin tätä pientä. Kiitos kun katsoitte videon. Moikka!